tervetuloa tänne Kauniaisten kampukselle. Vieressäni istuu muusikon näköinen henkilö, mutta kerropas, että kuka sinä olet? Morjesta kaikille. Mä oon Joni Siik ja tosiaan kyllä toimin myös muusikkona sen lisäksi, että opiskelen täällä Kauniaisissa kulttuurituotteessa. Minkä tyyppistä musiikkia sä teet? Mä sävellän ja sanotaan ehkä semmoista niinku 90-luvun grungen ja vaihtoehtorokin tyylistä musiikkia niin pääasiassa. Välillä voi olla vähän indiempia, popimpia elementtejä, välillä vähän raskaampaa. Ja sulla on bändi, jossa sä tätä musiikkia teet? Kyllä, mulla on semmonen bändi kuin Shiva ja niin siinä mä soitan kitaraa ja laulan ja on aikanaan sen idiksen kasata bändin niin saanut päähäni, että pystyy toteuttaa sitä artistiutta, koska ehkä mä oon ajatellut, että yksin se on vähän haastava lähteä tekemään. Onko sulla tämän Shiva-bändin ulkopuolelta musiikkillisia toimijoita, jotka tavallaan eri biisejä sen lisäksi? No on mä tehnyt joitain semmosia biisejä jo, mitkä on niinku ehkä silleen, että mä haluaisin joskus soolona julkaista tai jotain vastaavaa. Mut sitten niinku muuten ehkä enemmän semmoista, että treenannut jotain covereita niinku keikkoja varten, että käydään heittää semmosia juttuja, niin semmosia on vireillä, mutta ei ole niinku ehkä semmoista, että mä olisin hypännyt genrestä pois niinku täysin tekee jotain poppia tai räppiä, niin semmoista ei. Joo. No mikä sut sai aloittamaan soittamisen ja musiikin tekemisen? Itse asiassa tää on ihan silleen hauska tarina, että musiikista ja soittamisesta mut sai kiinnostua semmonen peli aikana, kun Guitar Hero, missä soitettiin kitaraa. Ja sit mä olin jo sitä ennen kivunnut niin omaa kitaraa, mutta sit meni vielä monta vuotta ennen kuin mä sain sitten soittaa lainakitaralla vuoden musaopistossa ja soi silleen, että jos se menee niin hyvin, niin sit sulle hankitaan rippilahjaksi oma sähköskeva. Ja sitten sainkin semmosen rippilahjaksi ja niin, siitä se niinku soittaminen itsessään lähti, mutta sitten kysyit vissiin säveltämisestä ja semmosesta, niin se oli ehkä enemmän siinä, kun oli pari vuotta tullut soiteltua, niin ehkä jossain 17-vuotiaana oli silleen, että jotenkin, että hitsi, että jos tämmöiset muusikot, kenestä mä dikkaan, niin jos ne tekee biisejä, niin eikö se periaatteessa tarkoittaisi, että koska ne on ihmisiä, niin mäkin pystyn tekemään. Ja sitten se jotenkin lähti siitä, että en osannut siis yhtään mitään teoriaa eikä mitään, mutta lähdin vaan kitaralla seuraa jotain korvan ajattelemia melodioita ja jotain sanotuksia kyhäilee yhteen alusta asti enkuksi, kun se oli mulle semmoinen niin vahvempi. Siitä se varmaan lähti. Onko sulla joku tämmöinen teema tai aihepiiri, mitä sun biiseissä yleensä esiintyy, tai onko jotain, mitä sä ehkä haluaisit jatkossa käsitellä musiikin kautta? Se on hyvä kyssäri. No aika paljon mä tykkään, olen aikaisemmin tykännyt, edelleen tykkään ja jatkossa myös haluan käsitellä semmosia tabumpia aiheita. Et niinku, ei ehkä silleen surkutelle, mutta musta tuntuu, että on hirveän paljon maailmassa semmoista musiikkia, poppia tai rockia, jonka pointti on vaan niinku saada ihmisille hyvä fiilis ja vie ajatuksia muualle. Ja se on tosi hyvä niinku tapa ajatella musiikkia, mutta mulla on yleensä siellä joku semmoinen viesti, että mä haluan puhutella jostain aiheesta, että oli se joku yksinäisyys tai riippuvuus tai politiikka tai joku tommoinen. Mä vähän haluan lähteä niinku metaforallisesti sitä aihetta tiisaamaan. Joo. Koetko sä, että musiikki on nimenomaan se, mikä helpottaa näiden asioiden pohtimista? Että onko se sulle nimenomaan se luontevin tapa lähestyä näitä asioita? Joo, kyllä se varmaan niin kuin mulle on se luontevin tapa tavallaan, että jos mä lähden niin kuin miettimään maailmaa, niin mä mietin sen usein niin kuin lyriikan kautta jotenkin sananparsina tai sointuvina lauseina tai runoina tai tälleen, tai sit mä lähden miettimään sen jonkun melodian tai rytmin kautta jonkun aihepiiri. Kyllä se varmaan monesti on silleen, ja sitten jos tekee niinku biisejä, niin saattaa monesti niinku siitä biisistä tulla joku vähän niinku musavideo jo mieleen, tai sitten jos kuuntelee semmoista musaa, mistä dikkaa, niin saattaa tulla jotain niinku visuaaleja mieleen. Kyllä se varmaan
se oma maailman katsomus ja kokemus on vahvasti linkitetty niin kuin musiikkiin. Joo. No, vähän sivusitkin jo, mutta tuossa biisin kirjoittamisessa niin on kyllä joku tietty prosessi. Itse kuuntelen paljon musiikkia ja käyn keikolla, mutta se biisin tekeminen on itselle täysin semmoinen outo asia, että en yhtään tiedä minkälaista se on. Pystytkö avaamaan, mitä tapahtuu, kun Joni alkaa kirjoittaa biisiä? No itse, joo, hyvä kysymys. Musta tuntuu, että se on niinku semmoinen juttu, että musta tuntuu, että mä oon jutellut tosta aikaisemminkin joskus jonkun tutun tai kaverin kanssa yrittänyt selittää sitä, että sitä on tosi vaikea niinku avaa ja lähteä ehkä miettimään, kun se tapahtuu itselle niin luonnollisella ja semmoisella niinku impulsiivisella tavalla, mutta ehkä se lähtee monesti siitä, että on joku melodia pyörii ja sit sä haet sen melodia ja sit sä rupeat miettimään, että no mitäs sointuja tähän ympärille tai minkälainen rytmi tähän. Tai sitten sulla tulee joku kertsi, jos puhutaan niin laululyriikossa, niin kertsi tulee ekan mieleen ja sitten sä lähdet siihen ympärille työstää. Ja koska mä en ole koskaan käynyt mitään musiikin teoriaa sinällänsä opiskelee, niin mulla se on niin kuin hyvin korvavarainen, että mihin se biisi menee. Että mä harvemmin mietin niin, että koska tää vaikka säkeistö on ollut F:ssä, niin kertsin on mentävä C tai mitään tällaista. Niin se menee ihan korvaan mukaan, mutta aika niinku improvisoida ja yllättävissä hetkissä se saattaa tulla se inspiraatio ja sitten se on myös se, että sun pitää niinku kunnioittaa sitä inspiraatiota, lähteä vaan seuraa sitä. Et joskushan on silleen, että on autossa tai sitten on juoksulenkillä, se on vaan pakko myvistä joku melodia tai jotain tommoista siitä hetkessä, koska sit muuten sä unohdat. Kiinnostavaa. No, viime viikolla oli iso päivä. Sivan biisi soitettiin radiossa ensimmäisen kerran Yle X:llä, niin kerro siitä fiiliksiä ja tavallaan miten se prosessi eteni. Mistä sä sait tietää, että se soitetaan ja onko sulla tietoa, että miten se sinne päätyy soitettavaksi? Joo. Fiilikset oli tosi epätodelliset. Kyllä mä sitten tässä kohta pohjustan, että miten sen sain tietää, mutta sain tietää, että se soitetaan siellä. Mutta sitten istuttiin meidän agentin ja musavideo-ohjaaja Joonaksen kanssa autossa ja kuunneltiin sitä. Ja vaikka mä tiesin, että se on tulossa, niin mä olin silti silleen, että ei, että mitä helvettiä. Että se oli kuitenkin oma kirjoittama biisi ja äänittämä ja yhdessä Pekan kanssa me ääniteknikon kanssa miksattiin. Niin kyllähän se niin halusi tähtää korkealle, mutta ei osannut kuitenkaan sit valmistautua siihen, kun se tulee sen. Että vähän varmaan voisi verrata, että jos tulee isäksi tai äidiksi vanhemmaksi, että sä tiedät mitä on tulossa, mutta sit sä et kuitenkaan osaa valmistautua siihen. Ja sitä kautta se radioon päätyi, kun mä nettilehdille ja nettiradio- tai radiokanaville lähdin lehdistötiedotetta tekemään. Mä kirjoitin semmoisen parikin kertaa, koitin saada sen niin kuin hyvin kirjoitettua ja lähetin sähköpostilla joko jollekin yhteyshenkilölle, joka siellä oli nimetty, tai suoraan heidän omaan mailiin. Ja sit mä olin tuon pommittanut ehkä 4-5 lehteen ja 4-5 radiokanavaa ja osasta oltiin vastattu mulle jo samalla viikolla. Mä laitoin sen menee päivän pariin, kun se biisi tuli julki. Ja sit mä kerkesin jo vähän niin kuin unohtaa, että osasta ei ollut vastattu. Ja seuraavan viikon keskiviikkona biisi oli jo ollut ulkona sen vajaan viikon, niin tuli tieto, että Laino Anne laittoi sähköpostiin, että joo, että hei, hän voisi soittaa huomenna torstaina tän täällä Yle X-ohjelmassa. Ja sitten mä olin vaan, että ei mitään hitsiä, kun mä olin jo kerännyt unohtaa sen, mä olin töissä sitten. Ja sitten mä olin, että no tosi siistiä, että joo, mahtavaa. Ja sitten laitettiin siinä muutamat sähköpostit siitä. Mutta joo. Joo, loistavaa. Itsekin kuuntelin biisin livenä. Kyllä. Se oli siistiä nähdä, että kuuntelit Vautsi. No tästä biisistähän, joka siis oli nimeltään Do You Feel Lonely, niin tehtiin myös musiikkivideoita. Kyllä. Viime perjantaina julki, niin minkälaista sen tekeminen oli? Se oli uskomattoman kiireistä. Se oli siistiä kyllä todellakin, kun lähdettiin sitä kässäriä tekemään. Tästä täytyy nyt tietää semmoinen homma, että se musiikkivideo tehtiin osana myös toista kurssia taiteen tuotanto, johon nyt sitten vielä loppurapsan nykäsen. Ja niin siinä oli osallisena myös
kolmosluokan Meija Koskinen musavideossa ja koko projektissa. Mut superkiireinen homma se oli, koska mä selvittelin silloin tältä meidän lehtori Mairitilta, että natsaisiko tää heittää tähän taiteen tuotantokurssiin, ja se oli, että no kyllähän toi sopisi siihen, ja sitten päätettiin, no näin tehdään. Mutta siinä kohtiin, kun alettiin kässäriä laatimaan ja miettiä, että missä kuvataan, minä päivinä ja niin kuin näin poispäin, ja että kaikki oli tavallaan aika auki vielä, niin meillä oli 5 viikkoa aikaa. Eli tosi kiire, tuli ihan super hauskaa, se oli kirjoittaa se kässäri. Ja Joonas, meidän ohjaaja ja meidän kuvaaja Nuutti oli isona apuna. Ne lähti kaikki mestat tsekkaamaan, missä kuvataan. Ja sitten vapaaehtoiset musavideon saatiin tuttava piiristä. Et se oli niinku kätevää. Mutta hirveällä kiireellä sitä tehtiin, mutta myös ihan uskomattomalla niinku palolla. Ja olihan se tosi mahtava kokemus. Joo, hyvältä näyttää videoita. Kannattaa katsoa. Nyt kun biisi on ollut radiossa, niin olisiko mitään semmoista seuraavaa tavoitetta, että mitä kohti nyt? Joo, kyllä yksi seuraava tavoite olisi saada vähän enemmän keikkoja niin kuin silleen pääkaupunkiseudun tai Uusimaan ulkopuolelta. Että me on pari kertaa soitettu Kotkassa ja kerran Turussa. Nyt tammikuussa meillä näillä näkymin näyttäisi olevan keikka sitten Lahdessa, mutta julkistetaan se sitten somessa ja muualla myöhemmin. Mutta että vähän uusia kaupunkeja ja kuntia aluevaltaukseen. Ja ensi vuonna semmoinen vaatimaton tavoite olisi myös lähteä äänittämään ensimmäistä koko pitkää albumia. No niin, hyvältä kuulostaa. No jos joku kuuntelisi sun tuotannosta nyt vaan yhden biisin, niin mikä sun mielestä kannattaisi kuunnella? Hitsi, nyt toi paha kyssäri. Siis periaatteessa mä haluaisin vastata, että edelliseltä levyltä kuunnelkaa After the Fire, koska se on itselle tärkeä biisi ja se on niinku onnistunut kokonaisuus. Mutta sitten taas toisaalta kyllä mä tässä kohtiin haluaisin liputtaa tätä uuttakin biisiä, että siinä on menty niinku tuotannon puolelta ihan eri sfääreihin ja miksaamiseen ja kaiken, että siinä on niinku yritetty hakea semmoista ihan isoa kansainvälistä soundia, että kyllä Do You Feel Lonelykin olisi hyvä ehdokas siihen. No sulla näyttää olemaan tuo kitara tossa, niin haluaisit sä kuuntelijoille vaikkapa jotain soittaa? No sehän passaisi oikein hyvin.
Yes. Kiitos Joni esityksestä. Kiitos Jarmo kuvauksesta ja äänityksestä ja kaikesta. Ja kiitos katsojille katsomisesta. Kiitos. Näkyillä. Moro.